Morjesta kaikille pitkästä aikaa talven jäljiltä. Tuossa talvella, kun vähän pilkkihommien ohella mietiskelee kaikkea tulevan kesäkauden juttuja, niin päätin siinä nyt sitten, että laitetaan boosteria vähän uuteen uskoon. Pikkusen parannellaan. Toki hyvä oli entinenkin, ei ollut mitään siinä versiossa, mutta aina pitää vähän keksiä jotain muka parannuksia. Tällä hetkellä kaikki elektroniikka, vanha elektroniikka purettu pois. Purin ne itse syksyllä, kun toin talvisäilöön. Ja eilen otin pressut, katokset, kaikki mahdolliset pois siitä ja annoin vähän happea niin sanotusti sille tälle talven jäljiltä. Eiköhän me nyt suoraan sitten lähdetä kattelemaan, mitä kaikkea me sille saataisiin nyt aikaiseksi. Että aletaan nyt ainakin sitä tässä jaksossa purkamaan ja katsotaan paljastaanko vielä, että mitä sille tehdään. Katsotaan nyt ainakin, miten se puretaan. Ja hei, ottakaa toi kanava seurantaa tosta, niin pääsette jatkossakin katsomaan näitä rakennusvideoita. No niin, siinä tuli vähän puuhasteltua pikkusen. Lämminkin mennään tulla, kun kevät tulolla. Käydäs vähän katsoa, mitä saatiin nyt aikaiseksi. Tuskin tänään enää en tee mitään tähänkään videoon, niin josko sitten seuraavalla. Lähdetään katsoa. No joo, niin kuin siitä näette, niin lattiahan sieltä lähti kävelemään. Pada pim, pada pum. Vähän liimoja siellä on vielä ja niitit pystyssä, kun ei jaksanut alkaa porailemaan, niin vetin vaan sorkkaradalla kaikki sieltä. Tyhmähän se olisi ollut lähteä repiin mattoja poraamaan, kun roskiin ne lähti kaikki kuitenkin, ei mitään väliä. Oli tosiaan semmoinen ongelma, että jako on aika suhti järkevä tuolle alumiinikomposiitille, mutta noin olisi pitänyt tosta poikkipäivätään vielä lyhyet, niin se oli ihan notkolla mulla tossa niinku aaltopelti olisi ollut. Jäi sitten nyt sitten koko alumiinikomposiitti homma, että en laita kyllä sitä enää. Mukavasti on työstää ja toimii varmaan joissa näissä kohdissahan, missä urjataan, niin ei ollut mitään ja tossa ei ollut mitään ja nurkissa, mutta katsotaan nyt vielä. Kaikki voi vielä muuttua. Tosiaan, tähän nyt tulee semmosia muutoksia, että tässähän oli aikoinaan se keskipenkki, kun mä tämän veneen kävin hakemassa, minkä lähti oikeastaan ensimmäisenä tästä irti. Mä tuun sitä nyt, sitä runko-osaa vähän hyödyntään siitä, niin kuin pari muutakin kaveria on sitä hyödyntänyt. Kävi mielessä myös silloin itsellä ihan alkuja, mutta ajattelin, että kokeillaan ensin ilman, mutta laitetaan se nyt sitten paikoille. Eli tuon sen tähän runkojuoksun kohdalle. Yksi iso luukku tulee sitten siihen. Levytetään tietysti tänne reunoihin saakka. Sitten siihen luukun etureunaan tuun leikkaamaan aukon tänne. Samalla lailla kuin tulla takana. Saan tämän mun vapatilin hässäkän pidettyä tässä, kun on ollut tosi hyvä kyllä säilyttää tuossa vapoja kuljetuksessa ja sitten niitä vapoja, mille ei ole kalastettu. Sitten akut siirtyy nyt mulla tänä vuonna tänne keulaan. Niistä sitten tuonempana lisää. Ei vielä puhuta, mitä akkuja tulee ja millä systeemillä.
haen sillä vähän sitä, että tää on ollut pikkusen peräpainoinen, että keulaan saatais vähän niin sanottua vastapainoa, niin on toi ajaminen ja liukuun lähtö vähän mukavampaa. No niin, siinä nyt oli vähän esimakua, mitä päästiin tekemään tälle videolle. Ja joku varmaan ihmettelikin, että mitä mä täällä pihalla tätä tuusailen, mutta kun vene on nyt täällä talvisäilössä ja oli hyvä viikonloppu tuossa aikaa, oma halli ei sisälle mahu, kun siellä on asiakashommia sen verran, niin turhaa vielä tätä ottaa sinne viemään tilaa. Tein nyt tässä nämä alustavat purkutyöt niin sanotusti, niin pääsee sitten työstämään että valmista pintaa sillä hallilla. Ja toisakseen uusi ei ole vielä Suomessa, niin tulee sitten kun näkyy, että sai sitä vietyä pois täältä. Mutta eipä tässä nyt paljon tekemistä ole, kun tässä on hyvin kaikki suunniteltu. Niin sellaista. Mutta ei mitään, hei. Ottakaa kanava tilaukseen. Lähdetään sitten seuraavassa jaksossa katsoa, että miten saadaan hommaa eteenpäin. Tulossa vielä vaikka ja minkä näköisiä paljastushommia, mutta ne sitten seuraavissa videoissa. Moi!